Onko paska jalka? Näet silleen nivel niinku ois rusahtanut. Okei. Mutta en tiedä mitä sille käy. Okei. Tuonne laukun alle. Okei. Vittu kun rupesi pelleilemään. Joo, mä katton samaa. Ei mitään. Älä rauhas. Ei tämä tästä mihinkään enää kiirehtimällä mene. Vittu kun pelleilee. Joo. En viitti. Ota rauhas. Ota käännä tuo tanko.